onko joku ongelma olemassa? No meillä oli ongelma, kun me käytiin sit kanitarhalla, niin se oli semmoinen paaltu sit kanitarhalla käynnistä. Joo, joo. Mut nythän se taas sit näyttää, kun joo. Mä päätin, että mä taas annan sille tilaa tehdä, koska mähän oli ihan, se vaan pyöri ja katteli ja sen kanitarhan reissin jälkeen ja sitten mä rupesin sitä kauheasti takseja raamoja, että se oli ihan silleen, että mitä ei sitten. Mut sit mä taas sitten ehkä maltoidaan taas sille vähän tilaa. Kivasti menee tota. Vihdyksi. Sulla on hyvin toi omalla kropalla tyyppinen mukana. Joo. Jossakin vaiheessa, vaan oliko tuo kivikko syynä, niin mä olin jo sanonut, että älä meni lujia, niin, että sitä niin. Kannattaa niin. Tarkkaan. No nyt ainakin mä hengästyn, että ehkä voi mennä vähän. Joo, joo. Haluatko noudon? En mä tiedä. Entä pysähtyminen ennemminkin? Niin. Siis pysähtyminen, niin, ei tarvi noutoa. Niin, ei. Käyt itse hakemaan. Joo. Tai se voisi olla sille kyllä kiva ylläri, että se saisi sen noutaan, mutta ei oteta vielä. Joo, se on, mä oon ne aina kaikki hakemmin. Mä heitän damin sopimus. Joo. Joo. Siellä on joku ääni. Joo, ääni tulee kaupan päälle. Hyvä. Eikö se saa vaan lisää maksusta kurssimaksusta? Quack. Hyvä kontakti, kun ohjaaja kumartu, ei. Niin koira kuitenkin katsoo, että mihin se. Hieno. Ja tässä näkyy se ei-sanan tärkeys. Kun hän rupesi syömään heiniä, niin ei-sanalla saatiin loppumaan ja se kontakti korjautumaan. Eli se ei-sana on niin hyvä monessa paikkaa, että se koira, jos ei jotakin saa tehdä, niin sitä pitää hyödyntää sitä ei-sanaa. Koira varmasti tietää, mitä se tarkoittaa. Meillähän on tullut, mä en tiedä, ollaanko me tehty liikaa sitä, että dummy lentää ja niin kuin ylösajotreeniä ja sitten se ei koskaan saa noutaa, kun meillähän on tullut noutoon jonkinlaisia niin kuin epävarmuuksia, että se ei oikein tiedä, mitä sen kuuluu tehdä. No mitä? Silloin mä sanoin, että ongelma ei ole näissä pysähtymisharjoituksissa, vaan silloin pitää jotenkin tehostaa tai sitä noutoharjoittelua. Joo. No niin me on nyt tehdä mielenkiintoisemmaksi tai tällä tavalla. Joo. Hei! No niin, otetaan pätkä vielä. Niin. Hei. Mä en oikein osaa mitään uutta, mitä aikaisemmin sanoin, mutta eikä tässä mitään tarvittaa. Tämä on mennyt hienosti. No, tuossa tota, hyvin se totteli, tuossa joku haju ihan selvästi. Se nosti kuonoa, mutta teet käännösviellyksen, se kääntyi ihan kuvasti. Joku tulee haju. Niitä meidän varmaan tarvii tehdä niitä tavallaan, että dummy on viety etukäteen, että sillä tulee joku haju ja se ei saa niin kuin tennispallota. Että vielä tarvii niinku varjoja vielä ehkä lisää. Joo. Sitten tuossa niinku, jos tulee sitten dummy lentää tässä hakukuvien yhteydessä, että voit pikkuhiljaa antaa sen sillä tavalla niin. Siellä tulee motivaatiota. Joo, ehkä sillä tavalla, että jos ensimmäisellä antaa nouta ja sitten vaikka toinen tai kolmas, jos heittää toisen kerran tai kolmannen kerran, niin lähtee itse. Se jää kuitenkin se jää niin viimeiseksi mieleensä. Niin, että ei saanut nouta. Niin. Koska me vähän Ronjan kanssa on se ongelma, että meinaa vähän lähteä paukkaan. Joo. Me on nyt sitten tehty vähän asioita eri tavalla. Joo, näin se on.